Voi helikutin kelekutin sademies, älä nyt satele täällä. Tää on tänään ollut hyvin vaihteleva sää. Mä tossa aamutuimaa lähdin kerää pulloja aikaisemmin ja silleen, niin nyt tulee vettä, kun lähdin. Silloin kun lähdin, niin alkoi sataa vettä. Aina sataa vettä, kun mä oon lähdössä. Aina tulee radiossa uutiset, kun mä lähden jonnekin. Aina. Mä haluun natti musiikista. Aina kello on tasan tai puoli. Mut nyt on rasvattu mopedi. Mä hölmö laitoin levyjarruihin rasvaa. Okei, kiillotin silleen. Nyt mukavasti jarruttaa sitten. Ei oo mitään äkkijarrutuksia meinaa nytte. Siis kyllä jarruttaa tietenkin, mut siis ei jarruta hyvin. Täytyy myöntää. Nyt kyllä toimii. Nää on ihan herkkiä nää kaikki, kuulkaas tällaiset. Tästä laittaa tonne ja tääkin on ihan... Tehdäänkö me testi? Mä oon täällä taas liikenteessä, kuulkaas. Mä oon taas liikenteessä tässä, kuulkaas. Johan lähtee. Vai mitä? Täällä vähän tuulee, tämmönen myrskykeli vähän. Eli nyt kun me lähdetään tästä ja mä jarrutan, niin kyllähän se jarru, kyllä se niinku pysähtyy, mutta saa hieman tota... Mähän käytän hölmö takajarrua, vaikka etujarru olisi tehokkaampi, mutta kun se on liian tehokas mulle, niin minä en oikein tykkää etujarrusta, mutta... Minnekköhän tää vie? Lähetääks nyt, kun tänne tultiin, niin käymään täällä, mitä tänne kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Onko naisia sulla suhousussas? Kukahan täällä muuten kuuntelee mua? Varmaan nyt te kaikki tietysti YouTubessa. Eihän se täällä meillä niin tarkkaa oo, kuulkaas. Millä tavalla tää... Ai, tuli paha lämmikko eteen. Tää tulee ihan oikeesti, mä kastun täällä. En mä taida. Pitäisikö tehdä tämän kesän ensimmäinen paskarinki? Paskarinkula. Mä en tiedä osaks mä enää. Mopollahan ei kaveri osaa ollenkaan tehdä. Ei millään pahalla, mutta hän ei. Ei, tää ei onnistu, kun mulla on kamera taas käisnyt. Tää tulee vettä. Mä kastun taas. Ei, tää ei onnistu. Mulla on kamera käisnyt. Mä en saa kunnon otteita. Kokeillaan tässä. Täällä on kolme. 1, 2, 3 tietä. Mä lähden tonne. Nähdään.